Hyvää päivää kaikille. Me ollaan tänään Donut SMP:llä. Tästä huomattiin ylös. Minä olin jo kuvannut tämän, mutta en muista tätä äänettävän. Mutta niin. Niin tänä päivänä minä näin, että minä en jaksa oikein mitään. Mä mietin, että nyt jaksa ei ole niin puolella tai niin puolella niin hyvin. Mutta lopussa mikä ikinä lopussa hyvä. Mutta niin. Ja niin se tänään tässä nyt. Ei osannut. Oho. No nyt tuli jännä paikka. Tää on varmaan Dr. Don't. Mitäs tää lukee? Is this good? Lukee mystery box. Jaha. No tuossa oli joku tuommoinen. En tiedä, oliko se jollakin YouTubettajalla vai Dr. Donutilla. Itse asiassa, kun mä saan ei. Oh my goodness, mulla menee asiat sekaisin. No niin. Ametisti se tekisi aika. En. Mä en kuitenkaan pitkään videota nyt. Mä teen jonkun. Joo, mulla oikeesti niitä nämä pikauksetkin. Koska mä oon tykkäättekö te minun koteen erityiskuvista? Miten mä itse löysin tämän Modriftista? Joo, se on tuo Megisa Bondain. Jos te haluatte, voitte käydä keräpäämään sen Modriftista. Mä en tiedä, onko sitä kursiforkista, mutta saattaa ehkä olla. Tästä eka haarit löytyy. Ihan mä tippuun. Ai jaha, minä saatan ehkä nyt hommaa näin 5 tuntia. Sitten se ehkä hyvä. Yksi luulen, jaha. Mennään vaikka tähän suuntaan, koska miksi ei. Kun aina tuu etsimään sen puolesta sopimaan. Tästä kuinka paljon tätä pörttiä on tässä. Ihan kohta 2 hetkeä. Oot tässä isompi vilkka. Herra isän säivä. Kuka isi luo?
Käykää pitämässä semmonen rapu. Mikä se oli? Kaseeri tai joku semmonen. Se tekee semmosella servulla kuin Universal SMT video. No on se ihan hyviä. Se on hyvä aihe. Se on joskus yksi. Käykään tässä porttia. Täällä pitää olla vielä yksi ja puolesta. Katsokaa tuohon mitään. Mikä ei oo minun silmät oikein? Chicken jockey. Oh my god. Oh my god. Pois. Tähän tietty, että mä saan tuosta. Jos tää on siinä versiossa. Joo, chicken jockey. No kakka siinä on se. Mä en koskaan osaa tappaa tuota samaa, mikä pitää olla isompi. Sinne meni se hasoittelu. Se lalalala. Chicken. Tää on vähän uusi miitos. Vähän saksalaiset. Vähän koolua vielä. Katso tuolla. Ja anteeksi, jos näyttää, että minä käytän scroll-video, se on automaattinen, koska mä lähtee automaattisesti PvP:ssä silleen kilpailu. Mutta mulla ei lähde. Muuten jos mä oon PvP:tä, mun sormi menee automaattisesti scroll-video. Yksi scroll-video. Mä sain... Mä sain tämmöisestä bängitteeksi. Jetsin täällä. Tää tuosta on Jetsin. Aivan sama kuitenkin. Ihan järkyttävää krystalla PvP täällä. En oo koskaan nähnyt se, mä oon vaan nähnyt salkkuun historiassa. Mutta en tiedä, että se on hyvä kuitenkin krystallissa. Mä en näe yhtään hyvä krystallissa. Mutta donut tässä on vielä krystallilla pitää niin. Mutta jos jos nyt joku teistä sattuu katsomaan tämän videon nyt te voitte ottaa kommentteja, että minkälaisia videoita haluatte kuvan lisää. Nyt on Basilikolla temppelu, mä saan rahaa. Mä saan kohta kiinni. Mä otan auton suvun vaan. Katsokaa joku osti. Katsokaa jos tuli miljoona. Eka miljoonko mä oikeesti sanon. Jos sitä mun kaverin donaattemaan milliä ei lasketa. Ajatelkaa se mun kaveri, kenenkaan mä oon tehnyt tämmösen. Alkoi vasta tänään pelaa ihan kunnolla doonattia. Ei koskaan pelannut doonattia kunnolla. Ihan seis. Mä oon pelannut oikeesti yhden kerran mun elämässä kunnolla doonattia. Ja se oli... Sitten noin ehkä semmosen 5 kuukautta.
saatiin yhteensä. Me saatiin yhteensä. Otettiinko sitä vittua? Niin, kyllä vaan näin. Kaksos. Harjoisin on saanut poistaa. Mä aina pizzaa. Mä menen hassuun. Teemme pikaa. Just takkaa. Me ei voida lopettaa tätä videota ennen kuin me ollaan perustettu. Tätä videota ei voida lopettaa ennen sitä. Se on ihan... Se sanotaan ihan laissakin. Videota ei voi lopettaa. Onko se... Sitä Donutissa ei koskaan toimi sieltä nopeasti. Ei normaalisti. No niin. Siinäs näitte. Mä tienasin yhteensä. No se haittaa. Tienasin yhteensä 120 tonnia. Herra isän matematiikka. 120 tonnia. 150 tonnia. 100... Saatiin noin yli 200 000. Noin yli 200 000. Kuitenkin saatiin jonkun verran. Se on tärkeintä. Mutta mä toivon teille hyvää yötä, hyvää aamua, hyvää päivää ja kaikkea muuta. Näkemiin!